Palle, odotetaan nostoa. Kyllä. Ahkerasti kun vaan teette töitä, niin kyllä se palkitaan sitten. Onneksi tuolla Iiro takahuoneessa coachina. Mä käyn ottaa pari tippiä Iirolta. Kyllä. Tärppiä, hyvä. Hei Toni, Heikki, lämpimät kiitokset tästä viikonlopusta. Ja hyvät katsojat, lämmin kiitos. Oikein mukavaa pääsiäisen jatkoa itse asiassa ja sunnuntailla jatkoa myös. Moi moi. Kiitos, moikka.